What a blessing to come to you again. Mikä siunaus tulla luokseni jälleen. The blessed nation of Finland. Suomen siunattuun kansakuntaan. And I want to begin by appreciating our Lord Jesus. Ja haluan aloittaa kunnioittamalla Herraamme Jeesusta. For allowing me to come. Että hän salli minun tulevan. At this very, very important time. Tänä hyvin, hyvin tärkeänä aikana. In the history of the church. Seurakunnan historiassa. Now, nyt I come with a very important message of the Lord. Tulen hyvin tärkeän Herran sanoman kanssa. To this blessed nation. Tähän siunattuun kansakuntaan. Because the Lord has spoken with me. Koska Herra on puhunut kanssani. At this hour. Tänä aikakautena. About a very, very important event. Hyvin, hyvin tärkeästä tapahtumasta. That is about to take place. Joka on tapahtumaisillaan. The Lord has spoken with me. Herra on puhunut kanssani. About the glorious coming of the Messiah. Messiaan loisteliaasta tulemuksesta. And I'm going to try to walk you very slowly through the conversation. Ja haluan kävellä kanssanne hyvin hitaasti tämän keskustelun läpi. The reason I'm saying very slowly and steadfast. Se miksi sanon, että hyvin hitaasti ja vakaasti. Because this message has a huge potential for revival. Koska tällä sanomalla on suuri potentiaali aloittaa herätys. This revival is so humongous, it's very big. Tämä herätys on todella valtavan suuri. It is the revival of the Holy Ghost. Se on Pyhän Hengen herätys. The revival of the Holy Spirit. Pyhän Hengen herätys. And when you listen to this revival. Ja kun kuuntelet tästä herätyksestä. It is actually the revival of repentance. Se on itse asiassa parannuksen teon herätys. The turning away from sin. Jossa käännytään pois synnistä. And preparing the way for the coming of the Messiah. Ja valmistetaan tie Messiaan tulemukselle. And so as I share this. Joten kun jaan tämän. You are going to quickly begin to understand. Alatte nopeasti ymmärtämään. That this revival I'm going to talk about here. Että tämä herätys, josta tulen puhumaan täällä. Is the revival of holiness. On pyhyyden herätys. The Lord is asking the church to go back to holiness. Herra pyytää seurakuntaa palaamaan takaisin pyhyyteen. Because the Bible says. Sillä Raamattu sanoo. For without holiness. Että ilman pyhyyttä. Nobody will see the Lord. Ei kukaan ole näkevä Herraa. We live in tremendous times. Elämme valtavia aikoja. When there is a big visitation in the church, in the house of the Lord. Kun Herran huoneessa seurakunnassa on suuri vierailu. And blessed are the nations that join this move of God, right? Ja siunattuja ovat ne kansakunnat, jotka tulevat mukaan tähän Jumalan liikehdintään, eikö? Hallelujah. Hallelujah. There is a whole set of conversations that the Lord has been having with me. On paljon keskusteluita, joita Herra on käynyt kanssani. About the coming of the Messiah. Liittyen Messiaan tulemukseen. And each of them is very special. Ja jokainen niistä on hyvin erityinen. And very unique. Ja hyvin uniikki. Now. Nyt. Let me begin with a recent conversation on January 15th. Annahan kun aloitan viime aikaisimmasta keskustelusta, joka oli 15. tammikuuta. January 15th. 15. tammikuuta. 2017. Vuonna 2017. So it's a recent conversation. Joten se on viimeaikainen keskustelu. Now, this is the vision I saw. Nyt tämä on se näky, jonka näin. The Lord has spoken with me before. Herra on puhunut kanssani ennen. About the coming of the Messiah. Koskien Messiaan tulemusta. And the taking of the church. Ja seurakunnan ylösottoa. But this particular one is different. Mutta tämä tässä on erilainen. So, January 15th, 2017. Joten 15. tammikuuta vuonna 2017. This is what happened in that vision. Tämä on se, mitä tapahtui tässä näyssä. The Lord lifted me up above the earth. Herra nosti minut ylös maan kamaran yläpuolelle. And when he lifted me up above the earth. Ja kun hän nosti minut maailman yläpuolelle. As I was above the earth. Kun olin maan yläpuolella. He made me look towards my left. Hän laittoi minut katsomaan vasemmalle puolelleni. So this is me lifted up. Joten olin nostettuna ylös. And when I looked
towards my left. Ja kun katsoin vasemmalle puolelleni. Down. Alas. Then I saw the church being taken. Niin sitten näin kuinka seurakunta oli otettu ylös. And I saw a lot of detail. Ja näin paljon yksityiskohtia. One of the details I saw. Yksi niistä yksityiskohdista jonka näin. It was so amazing to see the glory of the Lord is the one that pulls the church, the glory. Oli niin ihmeellistä nähdä kuinka Herran kirkkaus veti seurakuntaa. It is the glory of the Lord that pulls the church. Se on Herran kirkkaus joka vetää seurakunnan. Again. Uudestaan. I am lifted up above the earth. Minut on nostettu ylös maan yläpuolelle. He makes me look towards my left and down like this. Hän laittaa minut katsomaan alas ja vasemmalle puolelleni tällä tavoin. Then I see the church being lifted up. It was it's very spectacular. Ja sitten näin seurakunnan ylöstemmattuna. Se oli todella mahtavaa. It is a spectacular thing to see with your eyes. Se oli todella vaikuttavaa nähdä omilla silmillä. And as the church is being lifted up. Ja kun seurakuntaa oltiin ylöstempaamassa. Look at what happens. Katsokaa mitä tapahtui. I realized that they are taken by the glory pulling them. Tajusin että kirkkaus oli se joka veti heitä. They are taken like this. Heidät otettiin tällä tavoin ylös. And then they turn right. Ja sitten he kääntyivät oikealle. Right in front of me here. Suoraan minun edessäni tässä. And as they turn right. Ja kun he kääntyivät oikealle. Still being taken up. Kun he olivat vieläkin nousemassa ylöspäin. As they turn right. Kun he kääntyivät oikealle. Then all of a sudden there was a huge cloud of God's glory in front of them. Niin yhtäkkiä oli suuri Jumalan kirkkauden pilvi heidän edessään. The cloud that I have prophesied. Se pilvi, jonka olen profetoinut. And has visited the church. Ja joka on vierailut seurakunnassa. This cloud. Tämä pilvi. The cloud of Jehovah. Jehova Jumalan pilvi. However, kuitenkin, this time he was so big. Tällä kertaa hän oli niin suuri. Very, very big. Todella suuri. Like almost half the size of the earth. Half. Melkein puolen maapallon kokoinen. Very, very big. Todella suuri. So they are lifted up. Joten heidät nostettiin ylös. The glory is pulling them. Kirkkaus vetää heitä. And he opens my eyes. Ja hän avaa silmäni. So I can see the glory like string. Joten näin sen kirkkauden tällaisina säikeinä. And they turn right. Ja he kääntyivät oikealle. And as they turn right. Ja kun he kääntyivät oikealle. They now face the glory, the big cloud of God. He olivat nyt kasvotusten kirkkauden kanssa, Jumalan suuren pilven kanssa. And then when they faced the big cloud of God, the glory, the cloud. Ja kun he olivat vastatusten sen kirkkauden kanssa, sen suuren Jumalan pilven kanssa. They were going. He jatkoivat matkaansa. And as they were very close to the cloud. Ja kun he olivat hyvin lähellä pilveä. In front of me, I was seeing in front of me, like 20-30 meters away from me. Minun edessäni noin 20-30 metriä minusta. When they were just about to enter. The cloud opened like this. Kun he olivat juuri meneillään sisälle, niin se pilvi avautui tällä tavoin. I saw the door of heaven open. Näin taivaan oven avautuvan. And then they began to enter. Ja sitten he alkoivat menemään sisälle. But it became more spectacular. Mutta siitä tuli vieläkin ilmiömäisempää. As they were just about to enter and the cloud opened, it became more spectacular. Kun he olivat juuri meneillään sisälle ja se pilvi avautui, niin siitä tuli vieläkin mahtavampaa. Why do I say more spectacular? Miksi sanon, että vieläkin mahtavampaa? Because koska at that time they were entering and the cloud was already flowing past them like this. He olivat menossa sisälle. Ja se pilvi virtasi heidän vierestään tällä tavoin. And then two steps appeared. Ja sitten ilmestyi kaksi porrasta. But what amazed me so much, mutta mikä ihmetytti minua niin paljon, is that the steps, the stairs, the two, oli se, että ne kaksi porrasta were glorious. Olivat loistelijan kirkkaat. So I could see within the cloud the glory of the steps shining and glittering and sparkling. Joten pystyin näkemään sen pilven sisällä, niiden portaiden kirkkauden, säkenöivän, loistavan ja hohtavan. So I could see the glory. Joten pystyin näkemään sen kirkkauden. Brilliant glory, radiant glory. Loistavan ja säihkyvän kirkkauden. Of the stairs, the steps.
niissä portaissa, askelmissa. As they were now stepping to enter, the cloud has opened. Kun he nyt astuivat mennäkseen sisälle ja se pilvi oli avautunut. And as they entered, ja kun he menivät sisälle, the stairs were glorious, beautiful glory. They step on the glory, they step on the glory. I saw it, beautiful. Ne portaat olivat loisteliaat, kauniin kirkkaat. Ja he astuivat tähän kirkkauteen ja astuivat tähän kirkkauteen. Minä näin sen, se on kaunista. Beautiful moment, probably the most important moment in the history of man. Se oli kaunis hetki, luultavasti ihmiskunnan historian tärkein hetki. Finally, they can enter. Vihdoin he voivat mennä sisälle. The glorious steps, they step like this, and I could see the glory. He astelivat tällä tavoin niille loistelijan kirkkaille portaille ja pystyivät näkemään sen kirkkauden. And they step like this. Ja he astuivat tällä tavoin. And then I saw all of them enter inside heaven. Ja sitten näin heidän kaikkien menevän sisälle taivaaseen. Right in front of me. Suoraan minun edessäni. January 15th. 15. tammikuuta. 2017. Vuonna 2017. And then when they entered. Ja sitten kun he menivät sisälle. Then the cloud covered them inside, covered them. Niin sitten se pilvi tuli ja peitti heidät sisäänsä. But there are some details I saw which I want to share with beloved people, even many nations tuned in. Ja on joitain tiettyjä yksityiskohtia, joita haluan jakaa teille, rakastetut ihmiset. Monet kansakunnat kuuntelevat tätä nyt. Number one, I saw some of them with children. Numero yksi, näin jotkut heistä lastensa kanssa. So that shocked me very much. Joten tämä shokeerasi minua hyvin paljon. With their children. Heidän lastensa kanssa. Entering with, meaning families. Tarkoittain he menivät perheinä sisälle. So it gave me blessed hope. Joten se antoi minulle siunatun toivon, that some of you will enter with your children. Että jotkut teistä menette sisälle lastenne kanssa. It gave blessed hope. Se antoi siunattua toivoa. Yeah, very, very blessed hope. Hyvin siunatun toivon. But look at this now. Mutta katsokaahan tätä nyt. The other thing I saw, se toinen asia, jonka näin. I saw the clothes they were wearing. Näin ne vaatteet, joihin he olivat pukeutuneina. Can I describe this, beloved people? Voiko kuvailla tämän, rakastetut ihmiset? I saw the clothes they were wearing. Näin ne vaatteet, joihin he olivat pukeutuneet. And when I looked at their clothes, ja kun katsoin heidän vaatteitaan, the first thing that surprised me, niin ensimmäinen asia, joka yllätti minut, is that they were wearing very long clothes that covered even their toes. Oli se, että he olivat pukeutuneet hyvin pitkiin vaatteisiin, jotka peittivät jopa heidän varpaansa. So all the feet and the toes were totally covered. Joten jalat ja varpaat olivat täysin peitossa. Number two. Numero kaksi. Their clothes were very glorious white. Heidän vaatteensa olivat hyvin loisteliaan kirkkaan valkoiset. Number three. Numero kolme. What shocked me most, they had a headgear. Mikä hämmästytti minua eniten oli se, että heillä oli tällainen päähine. All of them. Kaikilla heillä. In fact, I could not know which ones are female, which is male, because they all were the same. Itse asiassa en pystynyt edes erottamaan, ketkä olivat naisia ja ketkä miehiä, koska he kaikki näyttivät samalta. But the headgear that I saw, mutta se päähine, jonka näin, it was the head cloth which was flowing like a turban. Se oli tämmöinen turpaanin omainen liina, joka oli kääritty päähän ja laskeutui sieltä alas. Not really a turban, but it was flowing. Ei oikeastaan niin kuin turpaani, mutta se laskeutui alas. And on the front part. Ja siinä etuosassa. It was woven twice, intertwining like this and tied here. Se oli punottu kaksi kertaa ympäri ja sidottu tällä tavoin otsan yli. Eli kaksi säijettä oli punottu yhteen. Se oli hyvin kauniisti sidottu heidän päähänsä. As they entered. Kun he menivät sisälle. Hallelujah. Hallelujah. And then after that I woke up. Ja sitten tämän jälkeen minä heräsin. Now I have seen the church. Olen nähnyt seurakunnan. The church being taken. Seurakunnan otettavan. I have seen the Lord coming. Olen nähnyt Herran tulevan and take the church. Ja ottavan seurakunnan.